Moikka kaikille! Heidi Elisa täällä hieman ruosteisena, koska en ole pitkään aikaa kuvannut tämmöisiä puhutaan videoita, joten pahoittelut siitä ja pahoittelut, jos mun valaistustilanne näyttää jotenkin aivan erityisen huonolta tällä hetkellä, koska siis täällähän on aivan pilkkopimeää siis niin kuin ulkona ja mun on tukeuduttava ainoastaan mun katto- ja pöytävaloihin. En ole oikea tubettaja, koska minulla ei ole ringlightia, joten näillä mennään. Mutta tämänkertainen video on siis jälleen yksi puhutaan video. Niistä olette ilmeisesti tykänneet ja aivan erityisesti olette tykänneet yhdessä semmoisesta videosta, jonka julkaisin tässä sarjassa vuosi sitten kesällä. Nimittäin siinä videossa keskustelin ihokarvoista. Puhuin yleisesti vähän siitä, että millaisia ihokarvoja ihmisillä nyt on ja miten niihin on eri puolilla maailmaa eri aikoina suhtauduttu. Ja sitten keskustelin mun omasta suhteesta mun omiin ihokarvoihin, jotka olivat tai ovat edelleenkin varsin runsaat. Ja tänään olisi tarkoitus keskustella aiheesta hieman lisää, nimittäin mä vastailen semmoisiin kysymyksiin, mitä multa on paljon kysytty tuohon videoon liittyen ja mitä kysymyksiä olette esittäneet mulle muun muassa Instagramissa. Yksi kysymys, mitä multa on kysytty toistuvasti, on tarkennus siihen, että kuinka kauan mä oikeastaan olen ollut ajamatta mun kainalokarvojani. Mä siis tällä mainitsemallani aiemmalla ihokarvovideolla esittelin mun kainalokarvoja. Tällä hetkellä täällä on niin kylmä, että on pakko pitää vaatteita päällä. Oman muistini mukaan mä lopetin kainalokarvojen ajelemisen joskus tyylin 2017. Se oli muistaakseni ehkä semmonen ensimmäinen kesä, jolloin en enää sheivannut. Mä siis edeltävän talven toki olin myös sheivaamatta syystä, että tavallaan on kylmää, pitää niitä vaatteita päällä, joten se sheivaamattomuus ei sillä niin kuin esteettisesti ketään muutakaan tai minua itseänikään voi haitata. Mutta siis se seuraava kesä 2017 oli semmoinen ensimmäinen kesä, jolloin mä olin kokonaan sheivaamatta, että aiemmin olin tehnyt sitä, että talvella olen kainalokarvainen ja kesällä kainalokarvaton. Joten 2017 kesästä on nyt semmoinen 4,5 vuotta suurin piirtein, joten niin kauan olen antanut karvojani täysin olla. Ja silloin alkuvaiheessa mä jonkun verran trimmasin vielä saksilla mun kainalokarvoja. Eli lyhentelin niitä, vähän siistin niitä, mutta sitäkään mä en ole nyt tehnyt ainakaan pariin kolmeen vuoteen. Joten siinä vastauksena tähän kysymykseen. Sitten multa on myös kysytty, että no kuinka pitkät ne mun kainalokarvat sitten itse asiassa onkaan. Ja voitais ehkä, mä en tiedä, saisinkohan mä nyt kokeiltua. Alright. En siis tiedä, mutta mulla on mikä tuo on? Se on mittanauha, mutta se on viivoitin. Viivoitin vielä on tässä. Joten voidaan katsoa. Eikö ole hieno nasu viivoitin? Onnistuukohan tää nyt? Ja sit jos mä laitan tämän viivottimen tähän ihoa vasten, niin ne on hieman vajaa 6 senttimetriä pisimmät. Mutta enimmäkseen ne yltää tuohon 4-5 sentin kohdalle. Mutta 5-6 senttimetriä tämän erittäin tieteellisen tarkan mittauksen perusteella on pituus kainalokarvoissa. Voitais muuten myös itse asiassa, nyt kun tässä nyt työn touhussa ollaan, niin vertailla, että onko näissä eroa. Tämä oli siis oikea puoli ja nyt vasen puoli. Tää on muuten vaikeampaa. Tällainen kun olen oikeakätinen, niin tää vasemman puolen mittaaminen ei ole ihan helppo juttu. Ja vaikuttaa siltä, että ne on täällä puolella lyhyemmät itse asiassa. Tämä on mielenkiintoista. Kyllä tälläkin puolella pisimmät yltää siihen about 6 senttiin, mutta tuntuu, että tää suurin osa tästä karvamassasta on niin kuin vähän ehkä lyhyemmällä tasolla kuin mitä tuolla toisella puolella, mutta tosiaan hyvin tarkasti tieteellisesti mitattu, joten tulemme siis siihen tulokseen, että noin 6 senttimetrin mittaiset kainalokarvat. Vertailkaa omia kainalokarvapituksianne kommenteissa, mua kiinnostaa.
että onko tämä, mä en ole ottanut siis yhtään selvää, että minkä pituiset kainalokarvat ihmisillä keskimäärin on. Joten tarvitsen vertailudataa teiltä siellä kommenttikentässä. Pientä vaatteidenvaihtotuokiota myöhemmin olemme vieläkin aiheessa kainalokarvat, koska multa on kysytty myös sitä, että mitenkäs mä laitan sitten deodoranttia tai antiperspiranttia näihin mun kainaloihin, sikäli kun sellaista käytän, ja että onko se jotenkin erilaista kuin vaikka sellaisilla ihmisillä, joilla ei ole mitään karvaa siellä sen ihon ja mahdollisten applikoitavien tuotteiden välissä. Ja voin sanoa, että se ei ole yhtään erilaista, ainakaan nähdäkseni. Mutta tässä kuitenkin vielä kuvatodisteita tästä prosessista. Muistetaan tässä kohtaa myöskin sellainen yksityiskohta, että karvat itsessään eivät haise tai ole se hien hajun lähde. Ja itse asiassa hiki itsessäänkään ei haise, vaan se haju syntyy siitä, kun tämä hiki tulee kosketuksiin ihon bakteerien kanssa. Joten siinä on tämmöinen pieni kemiallinen reaktio taustalla. Mutta siis pätee edelleenkin sama teesi, minkä esitin jo siellä edellisessä karvaisuusvideossani, eli se, että karvat eivät ole yhtään sen epähygieenisempiä kuin karvattomuuskaan. Että deodorantit ja suihkut ja kaikki muukin prosedyyrit oman henkilökohtaisen hygienian ylläpitämiseksi ovat täysin yleispäteviä. Edellisellä karvavideolla kerroin myös siitä, että sen lisäksi, että mulla kasvaa karvaa täällä jaloista niin kuin tänne asti, niin sitä karvaa kasvaa myöskin niin kuin tässä, näin, kasvoilla. Mulla kasvaa siis parta. Joskaan mulla ei ole nyt mitään niin kuin kuvamateriaalia siitä, että kuinka pitkäksi se voikaan kasvaa, enkä ole vähän aikaan kokeillut sitä jättää kovin pitkäksi aikaa siivaamatta, mutta se kasvaa. Ja sitä tulee siis tähän ylähuulen, leuan, poskien, leukaperien ja kaulan alueelle, tähän oikeastaan jonnekin tänne aatamin omenaan asti, mikä minulla tosin ei ole kovin näkyvää, koska olen naisen anatomialla varustettu, mutta kuitenkin koko tällä alueella kasvaa varsin semmoista tönkköä tummaa karvaa, mikä pitää sitten, jos haluaa, ja ainoastaan jos haluaa, ja minä tässä tapauksessa haluan, niin mikä pitää sitten shaveata. Ja faktahan on se, että mä en käy missään laserhoidoissa näiden karvojen takia, mulla ei ole paranajokonetta, enkä mä myöskään käytä mitään lääkitystä, millä mahdollisesti voisin hillitä tätä parran kasvua, koska sitä en ole kokeillut tarpeelliseksi, joten mitenkäs tässä tilanteessa tämä parranajo sitten oikein onnistuu? No seuraavaksi esittelen teille pienen informatiivisen pätkän aiheesta. Mä siis yhdistän tämän parranajon mun aamuiseen ihonhoitorutiiniin ja käytän shaveaushommissa Nivean puhdistusmaitoa ja perusmarketista ostettua miesten halpishöylää, jossa on vaihdettava teräosa. Tältä näyttää naama parin päivän sheivaamattomuuden jäljiltä, eli sänkihän se siinä puskee esiin kuin yliinnokkaat ruohonkorret kevätlumien seasta. Ensin hiukset pois tieltä ja vettä naamalle, puhdistusainetta koko naamaan, koska hoidan tässä tosiaan samalla muunkin kasvojen pesun, ja sitten laitetaan höyläten. Huuhtelin äsken kasvot kameran ulkopuolella ja kuivaan ne tässä erillisellä kasvopyyhkeellä. Sen jälkeen jatkan muuta ihonhoitoa, mutta parranajo-osuus on tällä selvä. Tässä vielä tarkempaa kuvaa lopputuloksesta. Ja mun parasänkihän kasvaa tosiaan sillä vauhdilla, että jos mä haluan olla tämmönen suht niin kuin karaton ja siistin näköinen, tai ainakin, no se nyt on taas makuasia, että mikä on siistin näköistä. En tarkoita sitä, että parallisuus millään sukupuolella olisi mitenkään epäsiistiä, mutta niin kuin mä niin kuin siinä viime videossa kerroin, niin en tykkää hirveästi siitä, miltä näytän itse parrakkaana. Se tekee musta jotenkin tosi rähjäsen näköisen. Niin siksi haluan pysyä siistinä, eli parattomana, joten niin kuin periaatteessa joka aamu joudun sitten tämän höyläysprosessin tekemään. En tosin ihan joka aamu, että jos on vaikka viikonloppuna molemmat päivät täysin kotona enkä
näe oikeastaan ketään, tai jos menen jonnekin ihmisten imulla, niin käytän maskia, niin sitten en vaivaudu kyllä partaani ailemaan, niin saa ihokin olla vähän aika rauhassa. Mutta periaatteessa joka aamu, koska sitten taas nytkin kun kello on jo varmaan 7 illalla, niin kyllä tässä ainakin niinku koskettaessa huomaa, että sitä sänkeä rupeaa bukkaamaan ja lähikuvassa se varmaan näkyykin. Tosiaan tää mun edellinen video, jonka otsikkoa valitettavasti en muista ulkoa tässä kohtaa, joten mun pitää viitata siihen vaan sanomalla mun edellinen karvavideo tai jotain tämmöistä omituista. Mutta joka tapauksessa tämä video, mihin olen koko tämän videon ajan viitannut, tämä viime kesänä julkaistu, puhutaan video ihokarvoista yleisesti ottaen, niin siitä on tullut aivan ylivoimaisesti mun kanavan katsotuin video. Ja siitä suuret kiitokset. Olin alkujaan ja olen oikeastaan edelleenkin vähän hämmentynyt, että miten paljon se kiinnostaa ihmisiä. Mutta sitten taas toisaalta ymmärrän kyllä hyvin, koska huolimatta siitä, että tämä ihokarvopositiivisuusliike, mistä sillä videolla mainitsin, niin on nouseva niin kuin liike sosiaalisessa mediassa ja ehkä mediassa noin yleisestikin, niin sit kuitenkaan mä en itse esimerkiksi ollut nähnyt juurikaan sellaista sisältöä netissä, missä ihokarvapositiivisuudesta puhuvat tai omia karvojaan esittelevät naiset olisi ollut ihan yhtä karvaisia kuin minä. Joten niin kuin yksi iso motivaatio sen videon tekemisen taustalla mulle henkilökohtaisesti oli se, että no, jos sitä sisältöä ei ole valmiiksi olemassa, niin pitää sekin sitten itse tehdä. Joten niin kuin mä halusin tavallaan näyttää sitä, että okei, mä oon nyt tällainen aika karvainen ihminen ja minun kaltaisia ihmisiä varmasti on olemassa paljon siellä ja jostain syystä vaan hirveän moni meistä ei ole viitsinyt tulla kenties karvansa kanssa esille. Joten se oli semmonen niin kuin mun oma lähtökohta siihen videoon. Ilmeisesti olette aika paljon tykänneet siitä videosta. Mä oon saanut siis aivan niin kuin tyylin 99% pelkästään niin kuin tosi hyviä kommentteja siitä. Ja keskusteluaiheesta on ollut tosi rohkaisevaa ja kannustavaa, mikä on erittäin hienoa tämmöisessä niin kuin, somemaailmassa, missä kuten varmasti tiedätte, niin monillakin alustoilla keskustelu on aika semmoista riidanhalusta enimmäkseen tai ihmisten kiusaamiseen ja mollaamiseen keskittyvää. Joten kiitokset teille oikein hyvästä palautteesta ja hyvästä keskustelusta. Ja mielelläni totta kai tämänkin videon sekä sen aiemman videon yhteydessä keskustelu jatkukoon. Toivottavasti tästä videosta oli teille jotakin iloa kautta hyötyä kautta muuten vaan niin kuin ajan vietettä. Ja toivottavasti ne ihmiset, jotka kysyivät näitä kysymyksiä, niin saivat nyt tyydyttävät vastaukset kysymyksiinsä. Ja kaikki olemme tyytyväisiä. Kiitos paljon, kun katsoit tänne asti. Mua voi seurata Instagramissa, missä mä postaan yleisiä asioita mun elämästä ja mun kuulumisista semmoisen 1-2 kertaa viikossa, joskus 3 kertaa viikossa, jos nyt oikein innostun. Ja sitten myöskin olen Twitterissä seuraamassa yhteiskunnallista keskustelua ja yleistä meemeilyä, mitä siellä harrastetaan, koska Twitter on olemassa ainoastaan vitsiä ja politiikkaa varten, kuten tiedämme. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joka toivottavasti ilmestyy vielä tämän vuoden puolella. Olen tosiaan ollut viime aikoina hieman kiireinen, koska aloitin uudessa kokopäivätyössä, joten mulla ei ole enää hirveästi aikaa harrastuksille, kuten YouTuben tekemiselle, mutta yritän silti parhaani, että saisin edes jotain sisältöä teille tehtyä. Mutta seuraavaan videoon ja ensi kertaan. Miksi mä selitän niin hirveästi tänään jotenkin ihan omituista? Mä en oo käsikirjoittanut tätä videota muuten paljon ollenkaan. Mulla on vaan pieni lista ranskalaisia viivoja muistilapulla, joten ei ihmekään, että tulee vähän omituista tekstiä. Yritetäänpä uudestaan. Mä en enää osaa päättää mun videota, on oikeesti, mä oon niin ruosteessa. Siitä on niinku monta, siis useampi kuukausi kun mä oon kuvannut tämmösiä videoita, herranjumala. No mitäs mä nyt sit niinku normaalisti sanon?